Ylivieska on kasvun kaupunki keskellä länsirannikkoa ja Pohjois-Suomen talousaluetta. Meillä yhdistyvät ketteryys, yritysmyönteisyys ja vahva tahto auttaa yrityksiä menestymään. Ylivieskan vaikutusalue kattaa yli 100 000 asukasta ja erinomainen saavutettavuus yhdistettynä kaupungin asemaan alueen logistisena keskuksena tekee siitä ihanteellisen sijainnin liiketoiminnalle. Ylivieska on yrittäjälle helppo kumppani. Kaupunki tarjoaa neuvontaa, verkostoja ja konkreettista apua ilman turhaa byrokratiaa. Johto tapaa paikallisia yrittäjiä säännöllisesti ja kuuntelee aidosti, tavoitteena luoda yhdessä hyvät edellytykset menestykselle. Savarin alue ja rakenteilla oleva Taanilan alue ovat Ylivieskan kaupallisia moottoreita. Alueella toimii vahva joukko erikoisliikkeitä, ketjuja ja palveluyrityksiä. Alueet kehittyvät ja laajenevat jatkuvasti, mikä tarkoittaa yrityksille valmiita asiakasvirtoja ja vahvaa näkyvyyttä. Junnikankangas on kasvava teollisuusalue, jonka tavoitteena on olla Euroopan vihrein kategoriassaan. Erinomainen sijainti, valmis infra, osaava työvoima ja uusiutuvan energiaratkaisut tekevät alueesta houkuttelevan eri alojen toimijoille. Ylivieskassa yrityksiä tukee osaava työvoima ja koulutusorganisaatiot tekevät tiivistä yhteistyötä yritysten kanssa. Tulevaisuuden osaajat koulutetaan lähellä.